Moro YouTube, se on Natsop täällä ja tänään pelataan taas Clash Royalea, en osaa puhua. Joo, laitetaan ääni hiljemmalle, niin voin miettiä mitä puhun. Tänään mä onnistuin rikkoa mun kännykän näytön. Mä en tiedä haittaako se jotenkin tätä kuvailemista. Mä heittelin sitä ilmaa ja se avautui se suojakuori. Ja just silloin se onnistui tippuun näyttöjällä maahan. Tai semmosen pienen liuskaan niinku, mistä kaikki rollaattorityypit pääsee, mutta ihan sama. Joo, tää tapahtui siis sisätiloissa, et ei se mennyt kuitenkaan niin. Mä tiedän menikö niin pahasti, ei se mihinkään asfaltille kuitenkaan tippunut. Mut joo, ihan sama. Se on täällä oikeassa alakulmassa, jos te niinku ihmettelette, että miksi mun käsi siellä lagaa tai jotain. Joo, mä oon tämmöisessä toisen tubettajan kläänissä, joka on kans mun luokalla. Ja se on Juustopossu, käykää vaan tsekkaamassa sekin kanava, se on todella hyvä. Mutta joo, tänään mä en tiedä, koska mä oon tiputtanut ja tuolla Glam Battle Chest alkaa, niin ehkä mä pelaan tällä ja mä pelaan ihan oikeassa täällä. Mut katsotaan, niinku mä pelaan siis tänään se meidän juttummehan on se, että mähän en tietenkään, enhän mä voi. Vai voinko? En kai mä voi. En mä pysty. Mä pelaan tänään siis silleen, että mä en näe tätä toista puolta pelikentästä. Mä laitan siihen jonkun tämmösen paperin palan eteen. Tää älkää ihmetelkö, että jos mä pelaan huonosti. Mut joo, eli mennään oman puolustuskentän pelkästään. Ja semmoista, että mä oon siis miettinyt ihan sairaasti, että minkälaista videoa te haluatte nähdä. Ja kaikki niinku, mistä ihmiset tykkäis. Niin mä oon miettinyt, että mä alan kuvaa siis todella paljon erilaista, mutta tätä Clash Royalea alkaa varmaan tulla niinku lähes joka viikko. Ja niitä hylättyjä paikkoja me mennään huomenna ehkä kavereitten kanssa semmoseen, niin mä varmasti sieltä kuvailen jotain. Ei kun mennään ylihuomenna, mutta ihan sama. Ja niin, niistä saattaa tulla jonkun verran. Mulla on yksi kameralla, mutta mä en oo vielä tehnyt sitä, editoinut. Mut joo, niin et mä alan tehdä varmaan vähän mitä vaan. Sieltä saattaa tulla maideita, Clash Royalea, hylätyistä paikoista jotain mahtavaa juttua. Ihan periaatteessa ihan mitä vaan. Koska niin, mä oon huomannut, että se toimii. Onhan lakollakin aika pitkälti montaa eri videoa, mutta joo, lähdetään tästä kokeilemaan. Haluaisiko joku tulla? Ei sitten. Haluaisiko joku täällä tulla? En tiedä miksi tein näin, mutta joo. No niin, ja katsotaan missä puoliraja menee. Se menee tossa, mä peitän näin. Nyt mä en näe, mä vaan kuulen. Mitä ihmettä? Okei, mistä nää tulee? Ei vitsi. No niin, good game, rip Riko. Mä näköjään sanoin mun oikein nimen, mutta ei se haittaa, mun nimi on Riko. Ja niin, se on vähän outo nimi näin suomalaiselle, mutta ei se haittaa. Ja samalla varmaan kuulette, että koska mä sanoin, että mä oon koulussa, niin mä oon 12-vuotias, eli 6. käyn. Lähdetään tosta hakemaan tuommoista. Nyt tää Fireball on täysin turha ainakin hyökkäykseen. Okei, nyt se laittoi Skeleton Armin. Vai laittoiko se, mitä se laittoi, Valkyrie? Vitsi kun mä en yhtään tiedä mitä sieltä on tulossa. Okei. Witch. Joo. Ja tää oli Rikon loppu. Miksi mä sanon koko ajan mun oikeeta nimeä? Okei, no ihan sama. Itse asiassa mä taidan tehdä niin, että koska niin kun mä koen sen ehkä hauskemmaksi, että mä sanon mun oikeeta nimeä, niin mä taidan, en mä tiedä. Mä ehkä vaihan tän nimeä tai jotain, mutta en mä tiedä. Tämän minun YouTube-accountin, mutta joo. Mitä sieltä on tulossa? Noin, no ne puolustetaan helposti noilla.
Okei, mä en tiedä paljon mä oon tehnyt tovereihin damagea, niin mun on tosi huono lähteä hyökkäämään. No niin, se oli... No, kyllä mä saan ton vielä puolustettua. Tää Hog Rider tohon, katsotaan minne päin se lähtee, no tonne. Noin. Joo, mä saatan, kun mä oon nyt kertonut mun nimen, eli mä oon Riko, niin ehkä mä vaihan tätä nimeä. Koska miksei. Ja nyt Riko on hävinnyt. Koko ajan sanon mun nimen. No ei se. Sit mun nimi on varmaan Riko. Ehkä katsotaan. Tää battle on tasainen. Mä en ehkä toista battlea ota, koska tää on periaatteessa niin tasainen ja tää kestää tosi pitkään. Ainakin mä uskoisin niin. Mulla ei tässä hirveästi ole aikaa kuvailla. Ihmetteleeköhän nämä vastustajat, kun mä pelaan näin huonosti? No se oli todella misplace Royal Giant. Ja kohta mä varmaan... Ja mä en yhtään siis tiedä. En ihan tonne asti. Siellä näkyy skeletoneja vähän. Tsäpätään ne. No olipa järkevää. No niin, sieltä tulee Giant, mörää äänipää, paljasti sinut, kaveri. Todellakin nyt puhutaan paljastamisesta, koska muutenhan mä en tiedä mitä tää on laittanut. Nyt meinas mennä paperi liian pitkälle, mutta ei kuitenkaan. Sieltä tulee näköjään... Ei vitsi. Ai niin, mä mietin, että milloinkaan teen face rewardin tai sen ihme videon, missä näytän naamani, mutta turhaahan se on, koska te ootte mun naamani varmasti jo nähnyt. Sählyä veljen kanssa videossa. Ja mä voitin! Mitä ihmettä, katsotaan. Mitä? Tää itse asiassa, joo. Tää oli sit tämmönen. Okei. Käy mulle, koska mähän en siis nähnyt oikeesti. Mä en nähnyt. Tuossa huomasitte, että mä lähdin yhdessä vaiheessa hyökkäsin eka vasemmalta, sit oikealta ja sit taas vasemmalta, koska en mä tiennyt miten paljon siellä on niinku tehty damagea. Mut joo, tää video oli tässä. Ja muistakaa laittaa tykkäys, jakaa tätä videoa ja niin. Semmoista kaikkea hauskaa. Mut joo, mä siis en kyllä arvannut yhtään. Mä luulin, että niin mä kerkeen pelata 3 battleja sen takia, koska mä häviin kaikki. Mutta mä oon nyt pelannut 2 tämmöt Royale haastevideoa ja mä oon voittanut molemmat periaatteessa molemmissa. Toisessa 3 kolmesta ja tässä 1 yhdestä. Että on niinku, oh my god, en mä tiedä. Oh my god. Mut joo, tää video oli tässä ja peukuttakaa ja kaikkea ja potkikaa ja hakatkaa ja okei, ei tarvii, mut joo. Niin. Ei mulla tässä, mä vaan mietin nyt, että mä ehkä vaihdan ton mun accountin nimen tai tän, koska niin, mä nyt kerroin ja puhuin mun nimeä niin paljon, että mikäpäs siinä. Ja mun sukunimi on Mikkonen, että jos siihen tulee joku Riko M tai jotain tämmöstä, niin se ei välttämättä sitten tule kaikille yllätyksenä. Mut joo, tämä video oli tässä ja mä pyörin tuolilla ja kaikkea hauskaa. Moi!